Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Tänään on 6. päivä joulukuuta ja 25 on vuosi. Tervetuloa Riemukas vesivahinkoremonttijakson pariin. Tänään on mulla ja Sannalla vielä erityinen juhlapäivä, on nimittäin meidän 37. vuosipäivä. Me ollaan oltu siis 37 vuotta yhdessä. Okei, miksi mä oon täällä saunassa ja miksi mulla on vasara ja pieni sorkkarauta, niin se liittyy siihen, että meillä tuli ihan viime hetken pieni, tai ehkä ei niin pienikään, mutta muutos saunaan. Mutta ennen sitä, niin mennään katsoa, mitä tapahtui toissapäivänä, nimittäin meillä tuli niin kuin vähän ennakkoon joulu, ja tällä remontoitsijallehan kun alkaa tulee tavaraa, mitä ollaan tilattu, niin sehän on joka päivä kuin joulu, kun sieltä tulee sitä toimituksia, ja toissapäivänä me saatiin meidän Harvian toimitus. Mennään katsoa vähän tämmöistä unboxing-henkeä. Jaahas, se on kuule, ennakkojoulu tuli tähän näin, tai miten se sanotaan, joulu tuli ennakkoon, nimittäin meidän Harvian toimitus saapui justiinsa, että aika mahtava fiilis. Tämähän on tämmönen, kun unboxaisi vähän isompaa pakettia. Täällä on tässä kaikkea sitä nyt tulikaan sitten. Isot Harvian pyyhkeet, yes. Ja pienet Harvian pyyhkeet. Mä muuten heitän nää tonne sisälle tähän sivuun. Meillähän on nimittäin sellainen homma, että mehän joudutaan nää kantaa kaikki tonne sisälle, kun urakoitsijathan painaa tuolla kylppäri laatotusta. Täällä on komea löylykiulu ja kauha ja mittarit. Ne tänne, eli meille tilattiin tällainen Harvian Legend kiuas. Ja tää on olisi tää ihan 18 kuutioon asti tää kiuas niin riittävän iso sitten tilattiin. Ja täällä on kiveä 100 kiloa, kuulkaas kiveä menee tähän kiukaaseen. Ja nyt katsotaan, että ei tavarat kaadu, kun mä leikkaan täältä tän. Täällä on valastussuojakaide. Tulee sitten ton kiukaan ympärille, ettei sitten, jos horjahtaa, niin ei sitten tuu takapuoleen paha palovamma. Ja sitten täällä on tällä puolella, mitäs täältä löytyy? Tää on tämmönen suojapelti. Tulee varmasti, meillähän upotetaan tää sinne lauteisiin, niin tää tulee varmaan sinne niinku seinään vasten toi tämmönen suojapelti, sit siihen vissiin kuuluu. Ja meillähän tulee tämmönen MyHarvia järjestelmä. Eli tää on tämmönen Phoenix Wi-Fi-toiminen ohjain, mikä tulee sinne kylppäriin. Ja sitten tää MyHarvia appilla me pystytään puhelimella mistä vaan. Et sit kun on vaikka lenkillä jossain tai missä nyt vaan pelaa padelia vaikka, niin voi laittaa sieltä sitten saunan valmiiksi lämpenee. Ja sitten on tämmönen älyjärjestelmä muutenkin, että niin kuin mä oon puhunut, että älyvalastusta ja tästä on kaikkea, pyritään tekemään tää taloa älytaloksi, niin tää toimii tosi hyvin tää älykiuas, nimittäin tää on niinkin älykäs, että tää seuraa sun saunomistottumuksia ja sen mukaan esimerkiksi sitten sä pystyt sitä dataa katsomaan sieltä, että miten sä oot saunonut ja millä aikaväleillä ja kaiken maailman tietoa. Sieltä on hirveä määrä dataa, mitä sä pystyt seuraamaan ja sitten se oppii sun saunomisen mukaan ja sitten on vielä sillä, että sä voit laittaa sinne vaikka aamusauna-asetukset, päiväsauna-asetukset, iltalöylyt, minkälaisia vaan. Aika monipuolinen juttu. Ja mikä parasta, tietenkin puhelimellakin pystyy sitten säätelemään niitä.
Ja. Täällä on sitten valastus. Eli valastusta sinne. Sitten täällä on nämä on niitä turvajuttuja, että sitten kun toimii tuolla kauko-ohjauksella, niin sit pitää olla näitä erilaisia turvajuttuja. Ja tää on sitten se läpivienti, että kun se menee sinne niinku sen niinku, mikä se on se laude, mutta se on se jalkalaude niinku tavallaan, niin kun meillä tulee umpeen se keskilaude, niin sitten kun tää tulee tötterä sieltä läpi, mutta täältä päin kun kuvaat, niin aika hyvän näköinen mun mielestä tää Legendi kokonaisuudessaan. Eli tää oli 11 kilowattinen härpäke. Eli tällainen. Jaa, pääsisikö sitä mahdollisesti joulusaunaan? Ei voi tietää vielä. Pitäisikö mennä laittaa vaikka huurteiset kylmään odottamaan joulusaunaa. Jes, mutta tällainen. Kylläpä kiuas voi tehdä mielen iloiseksi. Jeps. Sellainen upea Harvian Legend kiuas on tulossa. No mitä mä täällä sitten näiden sorkkaraudan ja puupalikan kanssa teen, niin meillä tulee tosiaan ihan viime hetken muutos tähän saunaan. Ja taas yllätettiin meidän urakoitsija eilen aamulla itse asiassa, joo. Ja meillä oli alun perin täällä L-malliset lauteet ja meillä oli jo suunnitelmissa, että tulee vastakkaiset lauteet sitten tulevaisuudessa ja sitten se Harvian Legend tulee tähän näin. Mä rupesin sitten saunan mitoituksia katsomaan ja miettimään ja sitten, että tää on 2300 betonista betonia ja sitten kun otetaan nämä koolaukset siihen, siitä häviää äkkiä, kun on 50 milliä paksua kappale, niin sitten onkin 2200. Siitä lähtee sitten vielä rimotus ja paneeli, niin me oltiinkin sitten äkkiä siinä semmoisessa 2100 30 tai siinä huitamilla. Sitten löytyi tämmönen polyuretaani levy, jolla voidaan korvaa tämä paksu villotus. 20 millinen polyuretaanilevy niin korvaa heittämällä tämän 50 millisen villotuksen, niin me tehdään niin, että me laitetaan sitä suoraan tänne seiniin kiinni, niin me ei tarvita villottaa eikä me tarvita näitä koolauksia, vaan siihen me lyödään sitten sen polyuretaanilevyn päälle niin rimotus, jolloin me säästetään monta senttiä tilaa tässä leveyssuunnassa, mikä on niin kuin tavallaan kriittinen silloin, kun me laitetaan niin kuin vastakkaiset lauteet. Jokainen, ketä reissaa matkailuautoilla tai vaunuilla, niin tietää, että se muutaman sentin, onko se leveämpi tai kapeampi esimerkiksi käytävä, missä kävellään, niin tuntuu äkkiä, että he nyt muutama sentti niin kuin tuntuisi missään. Mutta kun mennään vaikka tuommoiseen vähän ahtaampaa tilaa ja matkailuautossakin, niin sitten jos se käytävä onkin vaikka 5-6 senttiä leveämpi, niin se onkin yhtäkkiä väljän tuntunen se tila. Ja niin tässäkin, niin me voitetaan siinä semmoinen noin 6-7 senttiä tässä kokonaisleveydessä, kun me korvataan noi villat tuolla polyuretaanilla. Tuntuu pieneltä, mutta loppujen lopuksi on iso merkitys. Ja sitten miksi me ei tehtäisi sitä nyt, kun meillä on kerran se mahdollisuus tehdä, niin miksi me ei tehdä tästä maksimoida tätä mittaa. Tämä vedetään ympäriinsä tosiaan tuollaisella polyuretaanilevyllä. Ja se levyhän on sillä hyvä, että se on tosi hyvin niin kuin palokestävä. Se on molemmin puolin on foliot siinä levyssä. Siitä ei tarvitse erikseen alkaa sitten laittaa foliopapereita niin kuin perinteisellä tavalla, jos me laitetaan villat, niin siihen pitää laittaa se foliopaperi päälle.
niin nyt ei tarvitse mitään sellaista tehdä, että sitten tietenkin siinä työvaiheessa niin uretaanilla tiivistetään saumat ja sen jälkeen laitetaan folionauhat ihan niin kuin normaalistikin ja kaikkien ruuvien tai mahdollisten naulojen tai minkä tahansa päälle. No joo, tää oli tässä tää mun urakka tämän kanssa. No sitten kun tää on levytetty tosiaan ja sitten kun lattia laatotetaan, niin ton lattian ja sen levyn, niin se vesieristyshän pitää nostaa sinne levyyn ja sehän tehdään sillain, että siitä, kun on nyt päätetty, että kuinka korkea se, onko se sitten 15 senttiä, 20 senttiä se nousu, millä sitten niin se vesieristys nousee sinne ylös, niin siitä leikataan sitten siitä polyuretaanilevystä se foliopinta pois ja se vesieriste nostetaan siihen polyuretaanin pintaan sinne ylös asti. Ja sitten, että se on yhtenäinen sitten se vesieristys tietenkin lattiaan ja sitten siihen polyuretaanin nousuun. Sen jälkeen, kun lattiaa laatotetaan, niin sitten se laatan nostokin, niin se laatotetaan suoraan siihen polyuretaanin levyyn. Sillä lailla se toimii. Sitten tulee tavallaan yhtenäinen se vesieristyskin sitten siihen. No, käydään vähän meidän valastusta. Meillähän tulee siis ensi viikolla iso valojakso, missä käydään sitten älyvalastusta, talon älyvalastusta ja me käydään tuolla valotehtaalla kyläilemässä ja näin poispäin. Ja käydään läpi tätä meidän asunnon valastusta ja kaikkea muuta. Ja meillähän tosiaan valotehtaalta tulee meidän alakerran koko valastus, niin valastussuunnitelmat kuin itse valastuksetkin ja näin poispäin. Mutta miten me ollaan suunniteltu tätä saunaa, niin nyt kun meillä tulee ne I-malliset vastakkaiset lauteet, niin on ajateltu niin, että tämä istumalaude, niin sen alapuolelle tulee tänne niin kuin koko lauteen pituinen yhtenäinen LED-nauha ja se valaisee niin kuin sitten alaspäin siihen niin kuin jalkotilaan tähän alalauteelle. Ja sitten tänne seinälle, kun tulee selkänoja, niin sen selkänojan takaa sitten ylöspäin, niin yhtä lailla koko selkänojan pituisesti, niin sitten yhtenäinen LED-nauha, mikä valaisee sitten tätä seinää ylöspäin. Ja sellainen valastus on niin kuin lauteissa. Sen lisäksi nyt kun meillä tulee se Legendin kiuas, niin meillä tulee siinä kiukaan ympärillä, niin siinä kiukaassa tulee se puinen suojarengas, niin se on valastus, siellä on semmoinen LED-nauha, niin se valaisee sen kiukaan sitä pystyseinää. Ja näiden lisäksi meillä tulee vielä ylös valokuidut sekä kiuasvalo. Ja nyt pitää oikein siitä suunnitelmasta katsoa, mutta nämä kaikki valastukset on siis Zigbee-ohjattavissa, eli ne on älyvalot. Ja ne tulee sillä ohjattavissa, että ne ei kaikki pärähdä täällä täysillä, vaan niitä pystyy himmentämään, lämpötilaa, sävyä, säätämään. Ja eri aikaa päällä tietenkin pitää pystyä laittamaan, että sulla on kiuasvalot vaikka eri aikaa kuin joku laudevalot tai kattovalot. Katsotaan, mikä se lopullinen sitten tulee olemaan. Se on, joo. Joku voi tietenkin ajatella, että no ihan älytöntä hifistelyä ja noin paljon erilaisia valoja. Niin varmaan onkin, mutta toisaalta miksi ei, kun on mahdollisuus ja nyt kun tehdään kerran, niin tehdään nyt sitten semmoinen, että on niin kuin omasta mielestä kiva. Ja niitä pystyy sitten eri valastuksella luomaan erilaista tunnelmaa. Se on mun mielestä niin kuin tärkeä siinä kanssa. Ja muutenkin, että koska sitten tulee, että joo, meillä tulee makea harvian kiuas, Pieksävuodilta tulee ne hienot leveät lämpökäsitellyt haapapaneelit niin seiniin ja sitten kattoon tulee sitä valeuritettu katto
katto ja sitten vielä ne leveät lauteet, nekin tulee lämpökäsiteltyä haapaa, niin sulla tulee tämmöisiä materiaaleja ja upeita pintoja, niin onhan se sitten makea tämmöisellä hienolla valastuksella niin kuin valastaa, että se tulee se kokonaisuus sitten niin kuin korostuu. Sä pystyt korostamaan fiiliksen mukaan oikeastaan vähän niin kuin eri asioita. Sä voit laittaa himmeämmälle vaikka nämä laudenvalot, laittaa vähän kirkkaalla niin kuin kiukaan, korostaa kiuasta tai päinvastoin, niin kyllähän se nyt on ainakin tällainen niin kuin mielikuvissa se on ainakin makea. Kyllä mä uskon, että siitä tulee hienon näköinen. No joo, se oikeastaan näin näistä niin kuin, tästä meidän saunasta lisää tietenkin tulee sitten, kun me saadaan jotain täällä enemmänkin aikaiseksi, kun vaan tämä yksi palikka irrotettua, että tästä sitten urakoitsija jatkaa, joka meillä on ollut sitten kyllä niin kuin kullanarvoinen kaveri, täytyy sanoa, että meidän urakoitsijalle isot kiitokset siitä, että hän on ollut erittäin joustava, tietenkin ammattilainen, huippuammattilainen tekee hienoa jälkeä, mutta sitten näin, kun meidän tuntuu, että nämä meidän ideat, niin kuin tämä saunan muutoskin, niin tämähän oli jo hyvä, ettei villoja lyöty tänne tyyliin, ei nyt sentään, mutta että eilen aamulla ilmoitettiin Sannan kanssa niin meidän urakoitsijalle, että hei, että mites muuten tämmöinen, että mulla tuli ajatus, että levennetään tätä meidän saunaa ja hän oli sitten, joo, okei, no ei mitään, että tämmöisiä toimenpiteitä sitten pitää vaan alkaa tekemään ja näin poispäin, että siinä mielessä täytyy olla kiitollinen, että meillä on tosi joustava ammattilainen urakoitsijana täällä, niin hommat on hoitunut erinomaisesti tässä vaiheessa, että mä näin itsenäisyyspäivän kunniaksi täytyy oikein kiittää. Ja ei kai tässä mitään muuta kuin oikein hyvää itsenäisyyspäivää vielä kerran teille kaikille katsojat. Ja jos tykkäsitte videosta, niin paina peukkua ja muista ottaa kanava haltuun. Sieltä tilaa kanava ja siellä on kellon kuvake. Kun painat sitä kellon kuvaketta, niin tiedät aina milloin me julkaistaan sitten uutta videoa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moikka!